No Päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? On tää kyllä ollut merkillinen kesä. Välillä se paistaa aarinko. Sitten välillä saattaa vettä sattua. Niin ja sitten sen jälkeen taas paistaa aarinko. Ja yölläkin on pimmeä, niin siltikin saattaa välillä sattua, vaikka on pimmeä. Vaikka on kesä, niin ajattelisin, että luulisin, että kesällä paistaisi aarinko, mutta on pimmeä öisinkin. Ja sitten, oliko se nyt viime yönä, kun ukkonenkin vähän jyrähti, oliko se nyt siinä 3 aikaa, kun minä Virkselaan kävin siinä, niin silloin, kuulitko sinä, kun se vähän jytisi? Aika kovaa itse asiassa. Taisi mennä ihan justissa siitä meidän ylitä. Mutta on kyllä merkillinen kesä ollut, että en muista milloin viimeksi olisi ollut. Viime kesä on aika lähellä, että silloinkin satoi vettä välillä ja välillä paistoi aarinko, mutta kyllä on tämä ollut merkillinen kesä sen suhteen. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. that?